Mä voisin tässä vaiheessa tehdä niin, että mä vaan resettaan tän ja pistän tämän mun salasanan. Koska mua vituttaa, koska nyt mä menen taas loopia. Ja mä en tiedä minne mun pitäisi mennä, jos mä vaan menen tuolla. Oh. Kemeen salasanaali. Mikä nappi? Zeta, risue, äitä. Miksi ysi on täällä? Hyvin suunniteltu. P. That mean. Okei, nyt. Joo, meillä on niinku 5 elämää vaan tää hetken. Katsotaas. Joo, hyvä. Toi on tuolla sentään. Eli, nyt kun meillä ei oo yhtään niinku extra lifee, me voidaan hakea ne kaikki uudestaan. No niin, me kestetään taas vähän aikaa, kun me mennään seikkailemaan. Tällä kertaa mä en mene kyllä mihinkään vitun kasvihuoneeseen. Katsotaas, minne tää ovi vei. Tää vei vissiin sinne Yes Old Treelle, minne me ei haluta mennä. Eli me ollaan periaatteessa nämä kaksi alinta, tai periaatteessa alinta, ovea menty läpi. Tuollakaan ei ollut mitään, eli kai meistä vaan mennään ehkä tänne ylös. Okei, vaikka tänne. Katsotaas, yes, Uncle Fester is here. Uncle Fester sucks dicks in hell! Vittu, mä haluan hypätä noitten päälle. Vaarallista, mutta... Vittu, mä menetin heti mun... Haistakaa vittu! Mä näin, mä oon alussa, niin mä voin ihan hyvin mennä hakemaan vittu uudet supervoimat. Please give. No, joo. Ihan vitun jännittävää pelaamista. Ainakin mä ton pallon haluun, ihan saman ne kengät. Mä en halua kauda kenkiä. Saatana. Okei, katsotaas minne. Miten tää nyt menis? Hypitää taas noitten päälle, koska kivaa. Hei, boing boing! Pitää vaan mennä varovaisesti. Enää kutia, noni. Wow, aika tyylikkäät. Mitä vittua, ne vetää niinku jollain chocoboilla noi ritarit. Vihreillä chocoboilla. Ne on lintuja kuitenkin, mitä vittua. Okei. Okay. Apua, tässä on patterni. Mitä vittua? Tai siis, että se menee taas sitä jännää rataa, se ei mennyt niinku ees taas. Olipa vaikeeta. Toi oli vähän pelottavaa kyllä, koska... Mitä vittua nää on jotain muurahaisia tai ankkoja, mitkä vetää niinku... Joo, okei. Okay. Jipii, näitähän me kaivattiinkin. Oikeastaan tavallaan joo. Ai vittu. No, me menetettiin ne saman tien. Tosin me menetettiin myös se pallo. Vitun kiva. No. Okei, mennäänkö tänne vai hypätäänkö eteenpäin? Hypätään eteenpäin. Mennään tänne. Festerin kuva taustalla ton käden. Ei, älä tapa. No. Okei. Okay. Voidaan tulla takaisin kuitenkin, minne tää vie. Tääkin vie Dark Roomiin, se vie itseasiassa samaan kuin tääkin. Okei. Okay. Katsotaan. Jos me vaikka seikkailtais täällä. En osaa kuvitellakaan kuinka pimeältä tää oikeesti näyttäis kuvat putkitelevisiossa. Oh, mystinen hiljaisuus, mitä vittua. Hei, mitä vittua ne hyökkää? Ei saa. Mitkään muutkaan viholliset. Ei vittu. Mitkään muutkaan viholliset. Kyllähän jotkut viholliset hyökkää. No hei, jää miekka. Paitsi että me menetettiin sekin heti. Tosin sen ansiosta me... Tavallaan kestettiin se damage. Hiukan ärsyttävää vaan, että noitten... Homopaska miekan heittäjien toi... Miekka ei katoa siinä vaiheessa, kun ne itse kuolee. Niin kuin tolleen. Ja sitten se miekka voi tulla...
tulla takaisin ja tappaa. Okei. Onneksi oli checkpointti sentään. Vittu. Vähän liian ärsyttävän pitkä hyppy. Ei. Mä jotenkin koko ajan kuvittelen, että mä voin hypätä siitä yli tai jotain, että... Sitten mä en reagoida jonkun takia. Joo, okei, miksi mä en niinku pääse tosta? Lopeta nyt se heittely. Noin. Joo, okei, mä ajattelin, että mä olisin päässyt siihen alemman nopeasti. Nope. Okei. Suunnitelma. Juostaan täysiä. Tää pitää saada hengiltä. Nyt sitten... Ja sitten tossa sydän, noni. Et vittu varmana itestä. Fuck. Jumalalta. Ouu, oh, vittu, tosta pitää päästä ylös. Oikein tosta sentään pääsi, jää. Toivon mukaan tossa on jossain checkpointtikin. Vittu kyllä. No, tuolla on ylhäällä joku kolo, pääseekö sinne mitenkään? Ei ainakaan tosta. Mahdollisesti pitää lentää tai jotain. Tai sitten nyt siihen ilmesty. Ei sittenkö? Okei. No, tänne. Jee, musiikki tuli takas. Enää ei oo serious timea. Kappa. Okei. Joo, okei. Pure hell. Noniin. Vittu. En tiedä miten noin nappien kanssa pitäisi tehdä. Tää aika varmasti tappaa yhdessä. Tai niinku tappaa, jos tuohon osuu. Ainakin vaikuttaa siltä. Oo, oh, okei. Okay. Ei, mitä vittu? Se sylki saa sen paskakasan, mä osuin siihen, mutta kuolin. Vittu. Fuck you game. Miks mä en pysty hyppää tästä tunne? Noni. Vittu! Se liukuu koko aika siitä pois. Pysähy. Noni. Okei, okay, tää on niinku kauhean pitkä hyppy, että siihen tarvii niinku noin palikat siitä napista. Että sen pääsee. Ei helvetti. Mun pitää odottaa oikeeta tilaisuutta. Okei. Okay. No toi on blokattu. Blokkaskohan se joku nappi sen? En tii. Just jos pääsin siitä, mutta kuolin heti. Okei, ollaan sentään vähän niinku melko lähellä sitä kohtaa. Fuck this. Fuck. Lintu perkele. Muksuja huutaa pihalla. Ha, fuck you. Sinä menet vittuun siitä, et varmaan tapa mua tällä kertaa. Ei. Ärsyttävää, kun niinku tulee kahdesta paikasta niinku paskaa. Ja sitten kun noi karhut, mitkä liian, ne sylkee noita juttui niinku välillä pidemmälle ja silloin tälle lyhyemmän matkan. Niin siinä niinku vittu. Just näin. Okei. Okay. Kyllä on pitkä, lyhyt, pitkä, lyhyt, okei. Okay. Mä voisin jotenkin koittaa ajoittaa. Fuck it. Mun mielestä jos jonkun noista karhuista niin kun suuhun menee, niin sit pääsee kans joku salariin, mutta en ala yrittää. Helvetti. Vittu kyllä. Pitäis ehkä kerätä noitakin. Okei, en ala noita kahta ottaa. Liian vaaralliselta vaikuttaa. Joo, okei. Giljotiineja. Ja miekkatyyppejä. Ihan vitun kiva. Ihan vitun kiva. Pitää vaan odottaa, että toi heittää ja sitten itse juosta. Noin. Minkä takia täällä ei oikeesti soi musiikki? Tää on vähän niinku... Oikeesti aika serious shit. Ja hyvä, että en osunut noihin juttuihin. Oli ihan vitun lähellä. Joo, okei. Okay. Vaan hypätä. Tähän vois vaan jäädä kerää pisteitä, lol fukit.
Jos mä asun ton kummituksen kautta tonne ylös, en kyllä millään. Okei. Okei, se meni aika hyvin. Helvetti, en ota noita varmana. Ton mä kyllä haluan. Vittu! Miksi niitä piti olla kaksi? Mä luulen, että siinä olisi vain yksi. En osaa varautua siihen, että siellä olisi toinenkin. Tai silleen, että... Ei saatana. Tuo ei vähän liian nopeasti jotenkin. Ei ainakaan itse reagoimaan. Mutta nyt kyllä. No, fuck you guys. Seriously, mä otan sen vitun miekan. Noin. Jos mä saisin sen miekan jotenkin, jos mä otan nää lauttikengät, mun pitäisi kestää nyt yksi osuma. Lol, okei. Okay. En osottanut damakea niiltä. Ei vittu. Pro strats. No se meni ihan hyvin. Liiankin hyvin, Okei. Okay. Joo, se meni hyvin. Se meni vielä hyvemmin. Fuck you guys. Miten mä pääsen tonne ylös? En varmaan mitenkään tästä. Juu, ei se yllä. Okei, Sirius time over taas. Fly, fly, fly. Tosi ärsyttävän kuulonen nimi. Ihan vaan koska perse. Mä tiedän miten mä pääsen sinne ylös. Jos näin. Kukia? Minnes tää vie? The closet. Vittu kaappi. Tulin minä kaapista ulos, paitsi tein. Okei. Mun pitäis saada noin loputkin vielä. On niin järjestyviä hyppyjä nyt kyllä tässä, että... Viimeisenä otti sen hoittamattomuuden, niin senkaan voi rynniä tän huoneen läpi. Okei, nyt sitten ihan vitun kovaa tää huone läpi. Kaiken läpi vaan. Paras strategia. Tosi vaan, jos tää mun hattu... Tai tämän poveri loppuu jotenkin mystisesti, niin sitten on vähän pahempi juttu. Rynnitään vaan lisää, koska meillä on edelleen voittamattomuus. Tässä pitäisi päästä ylös jotenkin. Okei. Okay. Ihan vaan juoksee siitä, mitä väliä jos siinä on pieniä koloja. Okei. Okay. Jos meillä olisi ollut hattu vielä, niin me oltaisiin ehkä päästy tonne sen avulla. En tiedä. Tässä nyt jollain muulla tavalla. Okei. Okay. Mulla on tää hetkeä tosissaan kolme sydäntä, koska mulla on vauhtikengät. Vittu, nyt on enää kaksi. Okei, hyvä. Toi ei osu minuun, jos se heittää ton miekan tosta. Okei. Tää ei ammu. Okei, sen suuhun siis. Fuck yes. Ei vittu. Okei. Tää on ihan jees juttu, mutta täällä on ihan vitusti vihollisia. This isn't fun. Surkitaan vaan ne kuolijaksi. Pitäisikö tosta jotenkin päästä? Joo ei. Se olis kai jossain ollut nappi, mikä niinku... tekee siihen ne... ylimääräiset blokit. Mutta vittu, ei saa... Mä yritin tää oikein pienen hypyn, mutta... Nope. Tässä saattaa olla hyvinkin salari. Tai sitten ei. Joskus noiden ovien päällä on tosissaan. Okei, okay, mitäs tää sanoo? Reading can be a rewarding experience, but only if you read the correct books. Aha. Anatomy, scab, smells, bad spiders. Mitäs vittua? Kuola. Tuolla on selvästi joku salari. Mennään sinne.
Yes. Tosissaan, jos menee kaikki elämät, niin tietenkin menee ihan mun mielestä pelin alkuun takaisin. Niin... Perseestä. Spider's Boo Hangin. Mikä vittu. Okay. Mikä näistä ei pääse niinku silleen. Ei, saatana. Tuli niinku tyhjästä. Ja sitten kun mä seurasin sitä alhaalla pomppivaa homopaskaa, niin mä en ehtinyt reagoimaan siihen vitun perseeseen. Okei, okay, fuck you. Miten mä väistin sen, en tiedä. Mitä vittu oikeesti? Hörtän Mario-tyylillä mennä näihin sisälle. Wow. Ärsyttäviä noin pomppivat. Osa ei nyt sanoa, että ei tykkää niistä yhtään. Ne on liian nopeita. Too fast for me. Täällä on lisää spelsejä ja... Smelsejä. Vittu. Ei. Okei. Okay. Ei jatku liian kaukaa. Tämä on jees. Pitäis edelleen päästä. Eiks toi heitä ollenkaan? Ei muuta. Vittu. Ei näihin kai pääse sisälle. Mutta kun ette pitää riidata kirjoja, niin... Vittu. Kyllä, elikkäs. Tai sit se meinas just noita, että pitää lukea kirjoja, niin meinas noita sivuttaen olevia. Että niihin jotenkin pääsis. Mutta mä haluun mennä sitä kautta. Sitten pitäis mennä tuolta alhaalta. Spelling netto o, oh, okei. Okay. Mitäs tästä? Onks tää jotain? Ei. Mitä? Embalming, okei. Okay. Venus in Furs. Mitä vittua? Turrikirja. Mitä tossa lukee Madness? The Race. Dr. Creep. Okei, okay. Epin. Mä oisin voinut pomppaa siitä tonne ylös. Mä katsoin, jos mä pääsen sinne jotenkin muuten. En vissinkä. Harmi. Not anymore. Ei oo enää harmi. Mä kyllä haluaisin rynniä vaan kaiken läpi. Niin kauan kun tää kestää. Okei, mitä tässä lukee? Some doors are less obvious than others. Desportes sont. En tiedä, mitä meinaa. Okei. Mä veikkaan, että tonne ovelle ei siis kannata mennä. Mennään niin pitkälle vaan kun päästään ja sitten katsotaan, että... Ui, pala. Tässä ei oo ovea, okei. Mä ajattelin, että meinasko se jotain näkymätöntä ovea justiinsa. Ihan vitusti vihollisia oli tuolla alhaalla kyllä. Nyt on perseestä, koska mä menetin tuon voittamattomuuden, mutta mulla on sentään tää pallo edelleen. Try pulling down on a book for something refreshing. Mitä? Miksi? Okei. Okay. Mä yritän mennä näihin sisälle taas. Pulling down. Mitä se voisi niinku meinaa? En tiedäkö. Pitäisikö mun mennä alareittiin vai yläreittiin? Gore. Blood. Drop in. Oh. Okei. Okay. Tota mä en kyllä saa mitenkä. Eli jotain kriisi juttua, millä mä pääsisin noin korkealle. Ei taida olla. Okei. Okay. No se oli hyvää luettavaa. Parempaa kuin blood. Tosin mä joudun menee tämän matkan takaisin, että mä pääsen tonne ylös taas. Se on hyvä, jos mä delaan tästä jotain, niin mä saan tuoda ton miekan kuitenkin, että... Vittu. Jumalista. Okei, nyt ei mennä drop in niin enää. Tossa saa painoin alaspäin nuolta siinä.
Mä haluaisin noin vauhtikengät, mutta musta tuntuu, että mä kuolen, jos mä otan. Tai silleen, että mä alan menee liian nopeasti. Noin, mä otin ne vahingossa näiden pallojenkaan, koska nämä palloskin pystyy kerää asioita kuitenkin. Mä haluan mennä tuonne dynamiittiin. Dynamiittia, saatan. En pääse sinne. Okei. Okei, se mato kuoli. Gargoyle. Okei. Fun in York. En tiedä. Vittu. Okei, niissä ei oo mitään. Riss. Sat. Rag. Okei. No. Hitto, mä haluaisin ton. Koska mä saan siitä yhden sydämen käyttöön. Mä olisin saanut sen tietty sen... Oi, no niin, sen pomppivan homopaskankaan, mutta... Vittu! Miksi mä hyppäsin? Okei. Okay. Katsotaan, onks tässä jotain? Love. Ei oo love. Hyvää luettavaa nähtävästi. Paska. Vitun pitkä maa kyllä. Okei, missä mä oon? Tai et kuinka kaukana tuolta paikasta? En hirveen, koska tossa oli toi. Toki tää vaan persee sen, johon kuolee. Vittu. Ärsyttävää, kun ne voi heittää niinku ton vitun puukon enemmän kuin kerran silleen, että ne menee yhteen suuntaan, ne astuu kaksi askelta ja brumps. Okei. Okay. Ei oo sellaista ovea tässä missään. Ei. The train room, okei. Okay. Stand on the engine to get train moving. But watch out, the track is shocking. Okei. Okay. Oi vittu, mä muistan tämän. Joskus muksun tätä niinku juttua pelasi. Tämä on ihan niinku täys helvetti. Noita pitää väistellä. Saattaa hyvinkin tuo game over. Ja joo, me ollaan ihan pirun pitkällä, mutta kun... Astioita. Ei vittu. Toi hyppä on vähän liian vaikea. Paitsi, että voinko mä... Niinku olla kyykyssä vaan siinä. Hmm. Katsotaan. Liikus ne. Ei, miksi mä... Tosissaan tässä ei voi mennä tonne alas vaan ja... Niinku olla siellä. It doesn't work that way. Nope. Se ei tasaa damagea pelkästään. Ei. Mä luulin, että mä menin pois siitä vitun. Tietenkin tää joutuu joka kerta menee kokonaan tän systeemin, että... Okei. Okay. Kyykys on vatsilla tää. Vittu. Hyvin kyykkyy tää hahmo kyllä pääsee, että ei siinä mitään. Ei. Saakeli. Ja nyt sit nää liikkuu. Ihan vitun kiva. Ei. Ne liikkuu meitä kohti. Voi ei. Purehella. Ne liikkuu ylös alas ja samalla kohti. Ei vittu. Ei vittu. Jumalista, minkä takia kolme sydäntä? Ei tässä voi olla kuin kaksi. Oh! Moi Fester. Okei, mun pitäis pelastaa sit jotenkin. Kiitti, kun sä oot siin tolleen noin typeränä. Okei, tää ei oo kauheen paha nähtävästi. Tää vaan Festerin päältä pomppii tonne ylös aina. Paitsi nyt saakaa menee niinku vittumaista tahtia se Festeri, että... Saatan ehkä haluta vaan ottaa hetken aikaan. No, uusi yritys. Ei oo kuitenkaan paha. Pitää vaan niinku se ajoitus saada, koska tää hetken Fester menee vähän liian eellä. Nyt se alkaa menee taas niinku... Ei, mä osuin siihen, come on!
Se aika niinku se menee sellaista vittumaista tahtia nähtävästi. Tai silleen, että joo, vaikea se ostaa kyllä tätä juttu. Jes. Sain siihen osumaan sentään. Vaikka itse sain tämän makeen, ei oo paha. Ei! Come on! Miksi se tappoi mut? Mä kuitenkin sain tämän makeen siihen. Kuole. Vittu, mä asun siihen noin paskakasoihin, mitä se heittää. Ei! Mulla on enää 10 elämää, come on! Kyllä mä tämän voin hakata. No vittu. Missä kohtaa sen hitboxi on sitten? Okei. Okay. Ehkä sen päähän just niinku pitää osuutta jotain. Okei, okay, joo. Olettaisin. No mä haluaisin tänne kanosumman kuitenkin. Tai stay. Kiitti peli. Mitäköhän Fester ajattelee, kun mä niinku pompin sen kiiltävällä kaljulla koko aika. No. Wow. Mun pitäis vielä yksi osuma saada, mutta toi aika menee nyt niin huomasta tahtia, että ei ehkä kannata ihan vielä. Odotetaan, että näitten tahti vaihtuu. Okei, Fester alkaa pääsee niinku eelle tota. Mikä on jees, noniin. Jes! Kuoli saatain Festerkin nähtävästi. No okei. Okay. My memory has come back! Mitä vittu? Aineen nimi on Gomez, okei? Okay? Minun veljeni! But... Morticia! You must find her! Access code nyt vittu muistii. 1G1KX. Paras peli vittu ikinä. Okei, okay, joo, kiinnosti. Jee, yeah, Fester's Prize. Mikä vittu Fester's Prize? Pitikö sitä niinku tälleen, haa, minun prize. Okei, okay, vittu. Minne tää heittää meidät? Se heitti meidät tänne, jippii, saatana. Nyt voidaan ihmetellä, että perkele. Meillähän on kaksi täällä. Fester näyttää ihan erilaiselta, niin kun se näytti hetki sitten. Miten vaan? Joko me glitsataan tästä itsemme läpi, tai sitten mä lopetan tän nyt tähän. Mä lopetan tän tähän. No mulla on salasana muistissa. Eli mä jatkan tätä let's playtä joskus. Ehkä. En mä tiedä.